An impulse. An electrical force that drives us to do what we feel. A heart pulse with just emotion. As humans, we contain this impulse. Stop and think. We just worldwide. Why not? Forcing us to overthink. But nothing takes us further than the impulse bursting inside. The impulse of a new generation. Cupra Born, full electric. Vastustajat on tutut kaverit. Pelattiin niitä vastaan. Patteri Padeltourin finaalissa oli tiukka vääntö, niin eiköhän ole samanlaista vääntöä tänään odotettavissa. Olette nyt siirtynyt ammattilaiseksi, onneksi olkoon siitä. Onko se nyt kun ei tarvitse enää mitään muuta tehdä kuin keskittyä pelkästään pelaamiseen, niin näkyykö se kentällä? No, ei sitä varmaan vielä kentällä tule näkyy. Ehkä voi olla, että vähän näkyy jumista jalkaa vielä, kun kovaa reenataan, mutta toivotaan, että se rupeaa jossain vaiheessa näkyy. Teillä tähtäimellä mennään. Niin. Teillä on espanjalainen valmentaja. Kuka sanoi? Esitelkääs tämä kaveri myöskin. No joo, tosiaan on espanjalainen valmentaja, tämmöinen Rafael Conde ja liittyy tähän meidän projektiin toki, mutta ei ihan kaikkea tässä vielä paljasteta, ei ole julkaistu koko kuvio vielä, niin jätetään jotain kerrottavaksi vielä sitten tulevaisuuteen. Tulevaisuudessa tuutte treenaamaan Suomessa ja myöskin ulkomailla ilmeisesti. Mitä enemmän päästään ulkomaille, niin sitä enemmän meillä on mahdollisuuksia saada kovia reenivastustajia ja sitä kautta kehittää omaa peliä. Okei, mutta ei muuta kuin jätkät onnea finaaliin ja koittakahan saa Suomeen pytty. Me pidetään peukkuja teille, vaikka me ollaan puolueettomia. Kiitos paljon. Näin Saska ja Pyry tosiaan kehuivat omia otteitaan välierissä. Sieltä taisi olla, olisiko ollut kaksi erää 6-2-6-2, eli vakuuttavat numerot Varis Nurmio-paria vastaan. Pelasivat tosiaan Patteri Padeltour osakilpailussa, kuten sanoivat äsken, niin puolalaisiin vastaan. Ja silloin tiukka tappio. Seuraavaksi kuullaan puolalaisten mietteitä. Once again. Mateusz Lipinski, Mase Naduk, now it's the final and you are going to play against Pyry Hyrkkönen, Saska Huttunen, and you know these guys, you were playing already last time final against them. What do you think about these two guys? Yeah, we think that they are the best pair in Finland. They are tough opponents. Yeah, last match was ended in the decider set in the tiebreak, so I hope the viewers will enjoy our match. Okay, now you are going to talk about strategy, I know that. First time you were quiet, but now you are going to tell us how you are going to win them. We cannot tell you the details, but we played against them, we saw them in a few other matches. So for sure we know what to do, we know how to start, and then during the match we will just adjust the tactic to try to beat them. Okay, we are waiting very tight match, so good luck for the match, and let's see if we are going to see end of the match in the winning interview. We hope so, thank you. Thank you very much. Näin Masie Naduk ja Mateusz Lipinski, puolalaiset, kertoivat, että heidän mielestään Saska Huttunen ja Pyry Hyrkkönen on paras pari Suomessa. Heillä oli tosi tiukka matsi, kolmeeräinen matsi Billebeinon turnauksessa ja silloin Naduk Lipinski voitti tämän ottelun. Me nähdään varmasti tosi hieno matsi Padel House kenttä 19 ja täällä pystyy hakemaan ulkoa. Palloa tullaan varmasti sitä näkemään. Ja Tretornin pallot on suht nopeat. Täällä on nopeat olosuhteet. Varmasti nähdään paljon smasheita sottelussa. Lipinski, nelinkertainen Puolan mestari. Naduk, viisinkertainen Puolan mestari. Naduk myös EM-pronssimitalisti. Nadukilla yksi VPT-karsintaottelu myös alla. Erittäin vakuuttava peli oli, varsinkin se eka erä Demjanjuk ja Sjövalli vastaan. Et nähdään hieno matsi ja tosiaan Pyry Hyrkkönen ja Saska Huttunen treenaavat ammattimaisesti padelia ja se antaa heille varmasti pitkässä juoksussa erittäin hyvät mahdollisuudet menestyä ja haaveilla kohti kansainvälisiä kenttiä. Padel Tamperetta edustaa molemmat. Padel Tamperehan on hallitseva seurajoukkueiden Padel Liigan mestari myöskin. Ollaanko nyt näkemässä sukupolven vaihdosta? Täällä finaalistit kaikki alle 30-vuotiaita. Aika usein ollaan nähty vähän vanhempiakin herroja finaalissa, mutta nyt kaikki on
niin sanotusti nuoria veijareita. Niin, Sjöval Demjanjuk on ollut finaalissa tosi usein ja he tietysti on kokeneita pelaajia, mutta ehkäpä nähdään. Ja se on hieno homma muutenkin, että Suomessa taso kasvaa ja totta kai Hyrkkönen Huttunen on ollut jo pitkään Suomen parhaita pareja. Varmasti nähdään hieno matsi. Meillä on tulossa myös studioon aina välillä finaaleihin. Nostetaan vielä tasoa, mikäli se on meistä Ilkka mahdollista, saadaan vieraita tänne kertomaan omia näkemyksiään. Pidetään tässä kohtaa ihan pieni breikki ja sitten jatketaan. Don't see the path to greatness, or what fuels each step. It's a thirst for more. A belief that no matter how great you are today, you can be even greater tomorrow. The greatest never settle. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa studioon. Joni Luolama. Kiitos. Joni Luolamaa tunnetaan padelin somevaikuttajana. Ilmeisesti kilpailetkin välillä myös, mutta me ollaan vielä nähty sua näissä niin sanotusti tärkeissä matseissa. Mutta niin. Hienoa, että pääsit studioon taas jälleen kerran. Joo, se on tuntunut olevan teema, että lauantai pelataan ja sunnuntai katsellaan. Eilen oli tiukka matsi sinulle ja Noahilla Saskaa ja Pyryä vastaan. Hävisitte niukasti kaksi eräisen, mutta teillä oli eräpalloa ja muuta. Joo. Ei ihan riittänyt eilen vielä. No ei ihan riittänyt. Sanotaan, että tuli kuitenkin hyvä semmoinen fiilis, että tulee vastaan. Noahin kanssa ei ole hirveän kauan kerätty pelaamaan ja Noah ylipäätään vielä reenaa padelia. Ja nyt jo päästiin haastamaan näin kova pari sitten ja päästiin haistelemaan eräpalloa. Ei ihan saanut sitten, että sieltä tuli se suoritusvarmuus sitten Saska ja Pyry suunnilta, mutta hyvin pelattiin ja oli tosi kiva pelata. Oli hyvä fiilis. Joo, ja teillä oli ekas kierrässä, niin Saska Pyry johti 5-3, syöttivät erävoitosta. 0-4 oli tilanne siinä gameissa. Siinä olisi ollut 4 breikkipalloa, mutta ei tällä kertaa. Joo, ei tällä kertaa, mutta kohti tulevaa. Ja nyt on niinku kaksi kisaa alla, että Nokialla hyvä Varis Nurmio kaksikkoa vastaan kolmieräinen vääntö ja nyt Saska ja Pyry päästiin, niin ihan varmasti päästään sunnuntainakin joku kerta vielä pelaamaan. Kyllä, se on varmasti tavoite. Katsotaan, ketä me saadaan tänne sitten. Se on aina, joka kerta, kun sä tuut studioon, niin samat kettuudut tulee ilkaan. Niin, mä osasin odottaa. Mä melkein valmistaudun, että miten mä kontraan mutta ei tohon paljon sanottavaa. Ja peli käyntiin. Saska Huttunen syöttää. Ja hyvä rysty palautus sinne lasien Nadukilta. Virhe kaivettiin sieltä 15-0. Sitten toi on Pyryllä yksi ehdottomasti hänen solidimpien lyönteen toi rysty tonne B-ruudun sivulasiin. Tosi pienen liikkeellä napakka lyönti. Vähän haparoiden aloittaa Naduk tämän matsin ja 0-30. Ja 30-0 anteeksi. Sieltä Saska Huttuselta volleyn virhe 15-30-15. Hermostunut alku. Joo. Vähän haparoivaa on nyt. Ei ollut monta syötönpalautusvirhettä välierässä Nadukilla, mutta nyt on heti molemmat. Oho. Ja sieltä vielä kolmas syötönpalautusvirhe ja eka keimi Huttunen Hyrkkönen. Liekä sitten vähän jännitystä ilmas myöskin, kun on finaali käsillä. Joo, meillä oli samanlainen alku eilen. Saskaa Pyry vastaan, että meni kolme gamea meni siinä melkein, niin kuin tuli helppoja virhejä ja muuta. Että se vähän piti hakea ennen kuin pääsi siihen matsiin. Siitä pikkuhiljaa niin oli kyllä tosi fiilis pelata, että oli jonkun verran ihmisiä kattoo. Ja
Kyllä. Onnistumista päästiin niin kuin puoli ja toisiin niin kuin saamaan sitä fiilistä. Ja nyt näyttää, että Saskalla Pyrylläkin on. Toivottavasti he syttyy tähän isosti. Se menee kyllä niin kauas, että siellä tila loppuu kesken. No joo, tässä oli just tämä, että saa hakea ulkoon, mutta aina ei vaan toikin sen verran kauas potkasi toi kikki. Tai tosi hyvä lyönti oli. On kyllä, siellä on tehoa, sieltä lähtee kyllä. Oh, tähän se syö aamiaiseksi. Nadukilla on kyllä nyt on heikko alku. Haastava alku ollut Nadukilla tähän matsiin. Sieltä taas helppo virhe, tasa 15. No sieltä tuli voitto lyönti, hieno rystövolle. Mutta just Nadukilla vahvuuksia ainakin siellä Villebeinon turnauksessa. Hän oli tosi solidi, hyvä puolustaa. Joo. Vähän outoja virheitä alkoi. No. Kaksi hyvää rystövolleita putkeen. Ja tossakin ei ole maailman kovin kierre, mutta hyvin hyvällä syvyydellä. Ja... Kyllä. 45. Nyt Saskaa, siinä isä-poika-asetelma nyt pyörii tuolla. Jotenkin tulee itseni mieleen, kun katselee, että mistä se kaivetaan, mutta ei ole vielä löytynyt Saskalle sitä oikeaa paikkaa. Joo, hyviä lyöntejä Nadukilta. Mä muistan, että sä olisit pyörähtänyt tuolla Berulus tuolla. Onko se joskus mennyt vahingossa ja jalat ristiin sen? No etenkin, mulla on semmoinen muistikuva. Kerran ehkä. 1-1. Pyry Hyrkkönen syöttö. Siihen tuli hyvin keskelle ja molemmat oli halukkaita lyömään. Ja oli korkealla, siis se näytti, että siinä on hyökkäyspaikka. Nyt tuntuu, että selkeästi toi lähdetään hakemaan tuonne A-ruutuun lobia. Ja Lipiskiä yritetään ilmeisesti pitää vähän kylmänä tässä. Hyvin oli. Molemmat oli valmiina lähteen kyllä siihen lyöntiin. 30-0. Olipa helppo virhe siinä kyllä. Saska Huttusella. Siellä oli tilaa ja aikaa. 30-15. Hyvin ulottuu kyllä kaveri. Hieno. Hyvin luki. Luki siinä peliä. Lipinski ja tuli hienosti vastaan verkolla ja napautti pallo yli. Hyvä pallo. Nyt siinä huomasitko, Saska Huttunenkin oppi pyörimään siellä kulmassa. Nyt joo, hyvin palautti sieltä. Nyt siinä mentiin ees taas ja tää oli niinku badali taas parhaimmillaan. Tässä on 30. Wow, wow, mikä vibora. Se oli vihane. Se oli erittäin vihane, pysyi hyvin matalana, hyvällä kulmalla tonne. Ei mitään saumaa, Lipinskillä. Joo, siinä pääsi hyvin jalasijat asettelee ennen lyöntiä tukevasta asennusta vetää. Et pääsi lyömään tuommoisen hyökkäävän lyönnin. Ja sitten yksi edellinen oli vähän rauhallisempi silloin, että pelattiin vaan syvälle se ja saatiin verkko takaisin. 40-30. Siinä Saska Huttusta parhaimmillaan. Smässi omalle puolelle ja sitä on mahdoton puolustaa. On hieno, miten pallo nousee tuonne johonkin 8 metriä tuosta iskun jälkeen. Kyllä. Miten Joni, eilen te lähditte
pelaa pikkasen enemmän palloa, ymmärtääkseni Hyrkköselle. Joo. Niin miten näet nyt puolalaisten taktiikan, että onko siinä havaittavissa jotain selkeästi, pelataanko sielläkin enemmän palloa aahan? Kyllä mun mielestä Naduk selkeästi valinnut lobit silloin, kun hän on pelannut lasin jälkeen. Että oikeasti pystyy lyömään sen mihin vaan, niin hän on valinnut sen just tuohon pyryn, ehkä vähän enemmän tuonne A-ruutuun. Et en ole vielä huomannut, että olisi sitä crossiin hakenut sitä. Ja siinä mielessä ymmärrettävästi, että sieltä on sit nämä olosuhteet, niin se lobi pitää olla niin hyvä, että Saskakin saa sen tuolta viivankin takaa pihalle. Joo, eli tässä on vähän havaittavissa, että Saska ja Pyry ei halua lobaa A, ja sitten taas Saskalle B ei haluta lobata ollenkaan. Varmasti jotain tämmöistä. Et sitten totta kai se on aina, ei sehän niin yksinkertaista ole, että silloin se riippuu siitä, missä tilanteessa pelaaja on. Jos on lähellä verkkoa, niin kyllähän silloin voi sinne nostaa, mutta joo, ja se suunnitelmakin siinä elää, niin kuin sitten, meilläkin oli alkuun se suunnitelma, että vähän enemmän sinne ehkä ruutuun, mutta ei pakoteta liikaa. Mutta sitten eilisen matsissa sitten Pyryllä tuli muutama helppo virhe siinä ensimmäisen erään jossain kohtiin, niin sitten me laitettiin enemmän sit palloa sinne. Et se saattaa se momentum niin paljon vaihella pelissä, että saattaa lennostakin muuttua se suunnitelma. Kyllä. Lipinski syöttää. 1-2. Wow. Omalle syöttörajalle räpsähti tosta. Aika harvoin menee noin pitkä. Hieno pallo. Upeasti Lipinski haki ton vielä tuolta vahvalla ranteella, mutta sitten ei enää riittänyt. Nyt on kyllä atleettisia kavereita molemmilla puolilla verkkoa. Hyvin liikkuu ja hieno. Hienosti peitti lyönnin loppuun asti. Ja siinä Nadu ihan vähän liikahti keskelle eikä päässyt enää toiseen suuntaan. Todella vakuuttavaa nyt Saskalta Pyryltä. 15-30. Tämä on Nadukilla hyvä. Tuonne kääntö tuonne sivuverkkoon ja sieltä vaikea pomppu ja ei saanut enää muuttunut takaisin. 30-30. Siinä oli melkoinen karusellilyönti. Täällä on Mikko Hermans aikanaan kuulemma antanut nimen. Olisiko Tuomme Ville, tai kalkkuna, kun se tulee sivurauta toi, et kolme rautaa. Joo. Näitä aika arvoa näkee. Oho. Golden point, breikki pallo. Siinä oli Lipiskillä tarjottimella pallo ja piti vaan smässätä varma pinna, mutta virhe tuli ja verkkoon meni ja nyt murto pallo, kultainen piste. Ai. Hyvin ne selvittää Naduk ja Lipinski nämä murtopallot. Seitsemän ne selvitti toisessa erässä Sjövallia ja Killeä vastaan ja nyt tästäkin selvisivät. Joo, nyt näyttää kyllä, että siellä on Saska Pyry on saanut Lipinskiä vähän liikkeelle ja se oli yksi sellainen teema, että he koittaa pelaa pitkiä pistejä ja saada hänet liikkeelle. Vähän näyttää, että puskuttaa hyvin. Tää on hyvää paneelia. Hienosti pelasi siinä molemmat itse asiassa, mutta
Pyry pääsi rankaisee sitten vähän lyhyestä lobista, mutta on nyt tasokasta peliä kyllä. Joo, Naduko osoittaa tosi hyvää puolustuspeliä ja sitten siinä Saska ja Pyry taas näyttää, että heillä tulee koko ajan terävää volleyta ja paine pysyy joka lyönnin kanssa. Hyvin luki siinä. Pyry hyrkkönen ja päästi pallon pitkäksi. 30-0. Aikamoinen lyönti. Hieno kääntö. Rohkea sellainen, mutta pysy sisälle. 30-15. Wow! Oi. Nyt on itse asiassa pari kertaa Saska yllättänyt tuot lasin jälkeen tonne Nadukin rystykulmaan. Joo, tosi hyvä kääntö ja vielä pysyy matalana ja pysty piilottaa sen lyönnin viimeiseen asti. 40-15. Siinä tuli Nadukilta vähän pehmeä lyönti ja Saska pääsi hyökkään jalkoihin ja siitä keimi kotiin. 2-1. Mikä tekee aamiaisesta täydellisen? Mansikat, vadelmat, hibiskus. Mango, kookos, terveellisyys, laadukkaat raaka-aineet ja hyvä maku. Ilman lisättyä sokeria. Maista uusia Paulus myslejä. Syö hyvin, voi hyvin. That ball can be so much more than a ball and you're the one who can give it that power. Find a club. Teammates, rivals, friends and instructors, and bring out the player in you. Play Tonic. Find your perfect match. Me kerrotaan kädestä pitäen, mitä vaikka siellä salilla kannattaa tehdä. Me jeesataan. Tää on lupaus. Tervetuloa takaisin Cupra Finnish Padel Tour 8. Osa kilpailu. Miesten finaali käynnissä. Saska Huttunen, Pyry Hyrkkönen, Masie Naduk, Mateusz Lipinski. 3-2 Hyrkkönen, Huttunen johtaa, ei breikkejä. Vahva alku Huttunen, Hyrkkönen. Hienosti hallinnut ja päässyt jo murtopalloillekin. Ja näyttäisi hyvältä heillä vielä toistaiseksi. Ei oikein Lipinski ja Naduk löytänyt aseita, miten ne pystyisi varsinkaan heidän syöttövuorossa. Tai murto ei ollut lähelläkään toistaiseksi. Joo, tosi hyvin on saanut Saska ja Pyry pidetty semmoiset helpot virheet poissa, että niitä on ehkä enemmän tullut just tuolta puolalaisten suunnasta semmosia ihan vaan niinku helppo virhe, mutta nämä on pysynyt Saskalla ja Pyryllä oikeasti minimissä ja mun mielestä Naduk on pelannut tosi hyvin tuota pahadaa, eli sitten takalaisin pompun jälkeen, niin hän on varioinut, että on tullut kovaa, on tullut isoja kulmia ja sitten on välillä tullut siitä myös semmoinen nopea lobby, että se on niinku osoittanut vaarallisuutensa siellä, mutta mun mielestä Saska ja Pyry on ollut hereillä näitä aseita vastaan. Ja Naduk syöttää. Kyllä sielläkin käsi on olemassa, jos jätetään lyhyeksi, niin hienosti pamautti omalle puolelle. 15-0. Näin. Yes. Rysty Hyrkkönen. Rystynäpy. Ai, tämä on jo hieno. Mä itse sytyin tuolle. Tuota saa monta kertaa neppailla itsekseen ja se tunnistuu tuohon tiukan paikan tulle. Joko Noah oppinut on, sähän yritit opettaa, mä muistan. No, eilen oli tiebreakissa tilanne, että se olisi pitänyt näpäyttää ulos, mutta ei näpäyttänyt. Eli ei vielä. siinä oli ilmeisesti vastaus. Ei vielä. Terveiset vaan sinne katsomaan. treeni. Tässä, ketkä seuraa World Padel Tourin, niin onko Nadukis jäämään samaa kuin Stupačukis? Hei, mä mietin ihan samaa. Saman näköistä, sama maila. Joo, ja sit se on vielä tuota... Ai. Siinä tuli mahdollisuus. Lipinski, Petis Mässi, rautahäkki ja tuli aivan lapaan Huttuselle, mutta siitä virhe, tasan 30.
tosi hyvä volley tuli puolalaisilta koko ajan. Ja siis tohon asti niin tosi hyvä puolustus. Että sit toi vaan kertoo sitä, että sit Parellis tarvii lyödä se 5 hyvää lyöntiä putkeen, että sä saat sitä. 40-30. Siinä Huttusella karkas pitkäksi lobi ja tasoitus 3-3. Ja toi on paha aina päästää kaveri helpolle. Eilen siinä tiebreakissa oli 5-5 tilanne. Syöttö tuli mulle ja ei saanut edes verko yli. Et se... Hienosti nousee. Joo, siinä ei päässyt Nadu lähteä riittävään, josta olisi ollut mitään mahdollisuutta. Hyvin se viritti taas jouse ja pitkälle ulos. Jos on hieno nähdä, kun tuo pallo oikeasti nousee tuosta lasista hyvällä tekniikalla. 15-0. Ai. Taas lähti Saska hakemaan tonne rystypuolelle semmoista pudotusta ja sieltä on tullutkin muutama piste Nadukilta. Ja tuli taas, nyt vaan verkkonauhan kautta. Joo, sitä sanoo vaan tsikitaks. Banaani. Sieltä Pyry Hyrkkönen täräyttää 40-0. Hyvin pelattu piste Huttunen Hyrkköseltä. Sitä muuten kutsutaan mielikuvituksettomaksi ihmiseksi, joka ei keksi omaa sanaa suomeksi sille lyönnille. Oi vitsi, miten kaunis. Siellä lähti. Toi oli vähän tommonen all-in ratkaisu, että nyt tää loppuu. Joo. Nyt on läpsyttely. Niin, nyt mennään. Joo, tavalla tai toisella piste maaliin. Toihan mitä sanoit tosta... Ihan Stuppan tulee mieleen ja tää lyö paljon rautaa hakee. Kyllä, Adukki. Kyllä. Et samantapainen kuin Stupa. Ja sit aika hyvä liikkumaa ja myös hyvä pomppu. Et sit kun jos hakee smashia edestä, niin pystyy sieltä aika korkealtakin vielä tekemään tuhoja. Joo, semmonen hyvin liikkuva pelaaja. Joo. Tää nyt on mennyt vähän samalla tavalla kuin meni toinen erä siinä Siövallilla. Ja Kiilellä keitä vastaan, että ne oli koko ajan, omat syötöt tuli helposti ja sitten vastustajan syötössä päästiin lähelle murtoon, mutta ei saatu. Niin menee jo, totta. Toistaiseksi omat tulee, nyt pitäisi se murto vaan saada kaivettua sieltä. Kyllä. Eilen palautti tosi hyvin Hyrkkönen A-ruudusta, palautti korkeata rystyä, eli pelaa sen pallon tuonne linjaa pitkin. Et sillä, että se oikeasti siellä korkealla ja siinä herkästi niin kuin turhautuu, kun siitä lähtee yrittämään liikaa. Ei ole ihan hirveästi mun mielestä tänään nähty, en ole ainakaan pannut merkille. Sitä hän eilen väläytteli. Se on melkein semmoinen, mitä voi katsojakin ja kuuntelijakin siellä koittaa joskus peleillä. Mutta hienoa, että meillä on kansainväliset väriä. Meillä oli silloin helmikuussa myös. Täällä oli yksi ruotsalainen ja espanjalaispari voitti silloin ja nyt sitten puolalaispari. Ja täällä oli myös mukana yksi virolaispari ja yksi liettualainen pelaaja tässä turnauksessa on. Joo. Hyvä asia, tuo tasoa lisää ja mielenkiintoa. Ja pääsee myös vertaa pikkasen sitä Suomen omaa tasoa. Joo, se on aina tervetullutta. Ja sitten tämä on se, että suomalaiset oppii pelaa ulkomaalaisiin. Totta kai se Suomi padel on jossain määrin, se on aika semmoista rakettipadelia vielä, mutta... Ja Lipinski laittaa 8. gamein käyntiin, 3-4 tilanne. Mutta sillä karkas, rysty vähän leveiksä, 15-0.
hienosti seurasi oman volleyn lähelle verkkoa ja sieltä pisti. Hienosti nämä puolalaiset molemmat lyö niin pitkälle ulos, että mahto hakee. Joo, siinä virittää hyvin, kerkeä pysähtymään ennen lyöntiin ja saa palloa oikeasti hyvän kierteen. Ja vaikka Saskais meni nyt tuonne ajoissa ulos, niin se olisi ollut tosi vaikea silti saada sitä. Siinä kierre yllätti Saska Huttusen, toi joutui vähän sylistä lyömään ja puhtaasti keimi tällä kertaa puolalaisille. Joo, sieltä taisi tulla häkistä joku kierre, mikä sit jatko ja lasista tuli oudosti Saskalle. Joo. 4-4. Melkoinen pommi lähti sieltä, se olisi mennyt varmaan kolmeen lasiin taas. Joo. Takapainoisesta asennosta. En tiedä mihin tähtäis, mutta se olisi voinut Huttuselle tulla hyvin sieltä. Joo, se olisi voinut mennä mihin vaan sen pallon. Niin olisi. Se oli vähän semmoinen, että painettiin vaan voimaa siihen. Joo. Tämä piste loppuu tavalla tai toisella nyt. 0-15. Tuo oli liian nopea nadukki. Joo, väisti pallon siitä. Ei tullut tarvittavaa infoa sitten, onko pallo sisällä vai ulkoa, ja katsoa, että se menee. Joo, eikö se ole silleen, että toisen pelaajan pitäisi pystyä kommunikoimaan se, että tai sitten mennä auttaa tuohon noin. Mm. Silloin kun se tulee linjaa pitkin, niin se on käytännön välillä tosi vaikea, ei sinne kerätä sitten vaan. Joo. Wow, hienoa. Loistavaa lyöntiä. Siellä hieman Lipinskillä tunteet purkautuu. Siinä kun Saskalla on niin kova smässi, niin siinä joutuu lähteä liikkumaan ja silloin jää tuonne taakse tilaa ja hyvin käytti. Se fiksulla hidastettu. 35. Nyt tulee kiire. Hieno. Todella hyvää rystyvolleen pelaamista siinä. Painetta kaikilla volleilla. Toi on kyllä esimerkillinen toi Pyrkkösen rystyvolle. Pieni liike ja hyvin niin kuin eteenpäin se painopiste. Tehokas. Se oli aika. Hyvin Lipinski se vielä, se jäi aika ikävästi siihen. Ihan häkin reuna, mutta sai käännettyä vielä hyvin. 40-30. Sinne vaan. Hienosti Hyrkkönen kääntää. Joo, siinä Pyry aavistaa, että se naduk tulee tuohon haistelee ja sai käännettyä sen tosi hyvin. Tulee tosi rohkeasti tuohon keskelle, niin kuin jättää ihan oman puolen auki. Että sitä varmaan kannattaa ihan hyödyntää kyllä. Joo, siinä haistaa Pyry sen hyvin. Hyvin luki peliä. Tärkeä game. 5-4 Huttunen Hyrkkönen. Sitten olisi breikille tilausta. Erittäin tiukkaa taistoa. Saa nähdäänkö vähintään parituntinen kolmeeräinen vääntö, kun tätä tahtii mennä. Joo. Tiedätkö te, kuntosaleilla on monesti semmosia, siellä on ne painot. Sitten siellä on, aina kun menee isompiin painoihin, sitten siellä on jotain semmosia 3-5-40 käsipainoja. Toi Lipiski varmaan painelee niiden kanssa. Tiedätkö, sen pölyiset käsipainot on se hänen juttu tuolla. Hirveä kaappi. On kyllä iso voimakas kaveri. Ja kyllä se lähtee kova. Joo. Onko Ilkka käynyt kuntosaliin? En ole käynyt koskaan. Mutta nyt mä tänään kävin ton Fressin fysioterapeutin kanssa, tehtiin mulle treeniohjelma, millä pääsee tähän FPT-huipulle. Et sanon, että ainut mikä multa puuttuu, oli kuulemma toi lihashuolto ja lihaskunto, niin sen jälkeen. Niin muut on kuitenkin. Kaikki muut ominaisuudet kuulemma on. Mm-hmm. Saatko sä semmoisen treeniohjelman, että sitä oikeasti niin kun meinaat noudattaa sitä? Joo, ravinto oli kuulemma tärkeä. Sen mä muistan siitä vaan.
Meillä oli hyvä Fressin tämmöinen tietoisku täällä Tiia Neuvosen kanssa. Joo, kyllä siellä on paljon, mitä voi tehdä ihan tavallinen harrastajakin sitten. Et on paljon vaivoja, mitä voi niinku ennaltaehkäistä sillä hyvällä lihashuollolla ja ylipäätään sille tietää vähän, mitä sitten ehkä tekee. Et monesti näissä heittolajeissa tai just mailapeleissä, niin se mikä herkästi jää paitsi on just se jarruttava lihastyö, eksentriset harjoitteet, ja niitä varmaan tulikin siinä painotetusti sitten. Noin, sieltä kolmen läpyn taktiikalla. Josko sillä tulisi breikki? Naduk syöt. Se tuli korkeena, siinä oli hyvä paikka hyökätä. Rupeeko vähän jännittämään Nadukia? 0-15. Jälleen monta hyvää volleita putkeen. Joo, toi kämmen vollei tuohon keskelle jotenkin oikein oppikirja. Tähän menee jaloista alas, mailan kärki pysyy pystyssä ja saa pelattu hyvällä kierteellä siihen keskelle. Aika erikoinen suunta oli, mutta toimi. Joo, tosi hyvä. Siellä oli Lipinski takaa siellä ja Hyrkkönen laittaa sinne kovaa, niin tonne ei Naduk oikein kerkeä. Ja nyt on jännä tilanne Ekaeran kannalta, 15-30. Morjes. Kyllä se aika hienosti lähtee. Aika hienosti tuonne tosi pitkälle. Kattokaa tätä tekniikkaa, tuommoinen vieteri. Ja sun kädessä on vähän tehoa myöskin. Niin. Joo, mä en sano, että kuitenkin rento. Mm. Että se on mikä tuottaa siitä oikeasti maailankärkeen vauhtia. Että jos sitä liikaa puristaa, niin ei tapahdu. Jälleen iso piste. Sieltä kaivettiin. Sen verran joutui Lipinski venyttää, että osuu verkkoon. Ja kaksi murtopalloa ja ne on myös eräpalloja. Nyt on hyvä tilaisuus ottaa ensimmäinen erä. Huttunen Hyrkkönen. Lipinski sanoi, että ei vielä. Ei vielä. Uskomattomia taistelijoita nämä on kyllä selvinnyt niin monesta murtopallosta. Joo. Sieltä se tulee. Loistavaa puolustamista. Oli aika pinteessä ja Huttunen laittaa takalasin kautta ja Naduk lähtee ihan oikein yrittämään siihen. Mun mielestä oli paikka vetää. Oli. Tällä kertaa kärjen kansi ensimmäinen erä Tampereelle. Joo, ja yritti lähteä kikkiin lyömään. Toki Saska oli vielä menossa ihan hyvin sinne, että se olisi voinut jatkuu se piste. Mutta näin, siinä ensimmäinen erä pakettiin 6-4. Padel Tampere, Huttunen, Hyrkkönen. Mahtava juttu. Ja tässä näette, jos äsken kentällä nähtiin silkkaa taidetta, niin tässä näette myös, kuinka lasia pestään. Vaakku kiillottaa ja puhdistaa padellaseja, näyteikkunoita, tekevät myös suursiivouksia esimerkiksi taloyhtiöille. Jos semmoiselle on tarvetta, niin olkaa Vaakkuun yhteydessä. Kattokaa tuota taidetta, kuinka rytmissä, melkein musiikin tarvitsisi tänne niin mukaan. Voisiko Ilkka mennä pesemään tuon yhden lasin? Mä haluaisin nähdä sen. Käydäänkö kysymässä Vaakulta, jos siellä olisi työharjoittelupaikka tarjolla? Katsotaan, jos pääsit sinne. Voisi tukea tätä sun kommentaattoriuraa. Mutta toi on hyvä, hei, me nähdään tästä hyvin tuonne kentälle. Ja myöskin se, että eikö näin noin likaiset lasit, sieltä voi tulla vähän virhepomppuja välillä. Joo, kyllähän se on se klassikko, että
hikinen selkä tuohon räpsähtää tuohon takalasiin ja sitten seuraava hidas pallo sinne, niin se saattaa siitä pompata alaspäin se pallo. Kyllä ne on kovia kontakteja, ne lasit kestää. Tuo Lipiskikin jo pari kertaa täräyttänyt oikein kunnon voimalla ja tuommoinen lihaskimppu, kun sinne tärähtää, niin kyllä. Voisi kuvitella, että niille voisi käydäkin joskus jotain, mutta hyvin ne kestää. Kerran tuli silloin Turussa turnauksessa, putteri tuli tuon lasin läpi. Siinä oli aika vauhti viimeisen asti tsemppasi ja yritti saada sen pallon. Nämä onneksi sitten suunniteltu ne lasit sillä, että jos se oikeasti meni rikki, niin sitten se menee pieniin osiin. Mm. Ja sen takia tämä on, ei laseissa olekaan oikein teippauksia. Et sitten jos siinä on hirveästi noita teippauksia, niin sitten siinä voi tulla se, että ne hajoaa isoiksi palasiksi. Niin, jolloin ne on vaarallisia. Niin, nimenomaan. Kyllä. Joo, ja usein ehkä se vaatii, aika kovaa saa juosta päin, että se menee rikki. Se vaatii ehkä jonkun mailan osuman tai jonkun muun vastaavan, että sitten se räsähtää. Joo, kyllä siinä pitää olla kaikki tähdet kohdillaan. Että... Hyvin harvinaista. Miten Silkka, mitä sä näet toisen erään? Nyt mentiin ilman breikkejä tasasta vääntöä ja nyt sitten vähän niin kuin lipsahti, että sieltä tuli se mahdollisuus breikata ja 6-4. Nuuttunen Yrkkönen oli mun mielestä koko ajan vähän ajan paikalla. Et omat syöttövuorot tuli helposti ja taas Naduk Lipinski joutui tekemään töitä. Ne selvisi tähän asti, mutta sitten viimeiseen murtopalloon se ratkesi, mutta ehkä heidän pitäisi saada jotain muutetta. Ei, Huttunen Hyrkkönen pelaa loistavasti. Joo. Joo, ansaittu erävoitto. Että siellä oli, ei tainnut olla yhtään breikkipalloa puolalaisilla. Ja Huttunen Hyrkkösellä oli muutamia. Ihan oikein se meni. Loistavaa peli Huttunen Hyrkkönen molemmilta. Jotenkin tosi rentoja tänään. Ei ole yhtään hermostuneisuutta. Ei ole turhautumista. No ei tietenkään, kun peli kulkee, mutta jotenkin niin valmiilta. Joo, ja siis toi on niin kuin, että näkee sitä fiilistä, että sitten minkälaisia tunteita tulee joku pallon jälkeen ja nyt siellä on hyvä kemia ja hyvä meininki on päällä. Kyllä, samaa mieltä. Heillä oli tänään varmaan se vaikea hetki siinä, kun ne hävisi eka erän Nurmio Varikselle välierissä, mutta sen jälkeen, kuten sanoi haastattelussa, niin kaksi tosi hyvää erää. Olisiko ollut 6-2, Nurmio vastaan. Et selvästi siitä on nyt hyvä vire jäänyt tähän finaaliin ja 6-4 ensimmäinen erä, Huttunen Hyrkkönen. Ja se Nadukin nosto lipsahti pitkäksi ja 15-0. Oi, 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 sieltä hakee Naduk hienosti. Siinä vähän turhaa Huttunen löi sen pihalle, olisi voinut lyödä omalle puolellekin, oli hyvin tonteilla siinä. Vai mitä sanoo smässäämä Joni Luolamaa? No en tiedä, se oli aika vaikea asento, että olisiko riittänyt sit omalle puolelle. En ole varma. Toi on hyvä. No siinä ei jäänyt kyllä paljon. Jos sen saa kovaa ja syvälle, niin ei sitä aina niin kuin, vaikka se pomppaa lasista periaatteessa on saatavilla, niin jos kaveri ei sitä, jos on yhden askeleen perässä, niin sitten on vaikeeta. Kyllä. 30-15. Siinä tulee puolalaiset hyvin joukkueena, että Naduk laittaa Tsigita ja sitten heti Lipinski on siinä lyömässä seuraavaa volleyta. Sasko puolustaa sen tilanteen tosi hyvin, mutta sitten ajautu. Ei enää päässyt karkuun. Siinä antoi sauman Lipinskille lyödä toisen vahvin lyönti ja kyllä se taas aika pitkälle tonne meni. Hyvin Hyrkkönen eli ei kaukana ollut kuitenkaan, että olisi saanut vielä. Joo, siinä pitää olla kyllä tarkkana, kun Lipinskille loppaa. Se pitää olla riittävän pitkä tai sitten tärähtää. Joo. Kaksi breikkipalloa ensimmäistä tässä ottelussa.
Nadukille ja Lipinskille. Hyvin pelasi jalkoihin. Heti murto. Oliko vähän hyvä olon tunne siinä ja pikkusen erävoitosta ja vähän keskittyminen herpaantui, en tiedä. Niin, tämä on vähän mutua, mutta semmoinen fiilis on, että usein niin kuin hävityn erän jälkeen lähtee vähän sisuntuneen niihin ekoihin gameihin. Siinä oli Huttusella hyvä paikka niin kuin pistää kunnolla alakierrettä ja tappaa tuonne kulmaan, mutta tuli vähän tuommoinen kierteetön pallo ja siitä pääsi Lipinski iskeestä. Joo, vahva alku. Nyt sitten vaan uutta breikkiä metsästään ja paljon just se alku, mitä tietty puolella tähän toiseen erään tarvittisi. Katsotaan nyt, pystyykö pitää oman syötön sitten. Miksi ei lähtenyt lyömään? Oottiko, että Lipinski tulee lyömään sen postin? Ehkä se ei ole nyt niin, toi Nadu kaattelee. Mä olisin näin kohdellut, että se lyö sen omalle puolelle, mutta vähän jotenkin otti, että sieltä tulee Lipinski lyömään tuommoisen pommin ja sitten sen jälkeen joutuikin tökkäämään pallon sinne. Ja pieni semmoinen, en tiedä nyt ketä lyö sitä palloa. Tasa 15. Nyt lähti lyömään. Joo, ja virittää hyvin, saa liikkeen pysäytettyä ja toi on tosi hyvä lyönti, että sit toi vaatii jo semmosen niinku oikeasti keskuskentä, missä ei ole mitään siellä sivuilla. Hieno hidastettu sinne takalasi ja ei saanut enää Nadu kaivettua. Joo, tosi hyvä pitkä pallo oli. Tasan 30. Ai oli kyllä, oli hieno. Hieno hidastettu lyönti. Siinä lähtee Hyrkkönen vähän ajattelee, että tuleeko sieltä se kova pommi. Kyllä. Sieltä on Lipinski tuosta asennosta muutaman kerran vetässy. Se oli vahvaa. Vahvaa tekemistä. Esimerkillinen tuommoinen ladon ovi tuohon noin flätti täräytys. Hyvin liikkuu vähän eteenpäin, pääsee hyvät korkeudet lyömään se. 0-2 tilanteessa. Saska Huttunen syöttää. Nyt rupeaa puolalaiset löytää fiilistä. Aika vahvaa pelaamista. Nadu hienosti. Joo, ja se lähtee tuosta hyvästä lobipelaamisesta. Et jos se toimii, niin sit se avaa niitä mahdollisuuksia. Wow. Ai. Hieno haku Lipinskiltä. Nyt on vähän momentumia puolalaisilla kyllä. Oli melkoinen save. Oli hieno. Joo, nyt on momentumia kyllä. Ja Huttunen, Hyrkkönen pitää keksiä jotain, että pääsee takas samoille raiteille, mitä ekassa erässä. 0-30. Hieno pahda. Vähän mä luulen, että siinä Lipinski ajattelee, että meneekö lobi pitkäksi, ja se vähän jäi tonne taakse, että ei tullut sieltä heti verkolle. Ja sit Hyrkkönen laittoi hyvän pallon, ja siinä oli Lipinski oli vielä liikkeessä, kun sitä lähti lyömään.
Siinä Saska säästelis mässiä ja siitä sai Lipinski käännettyä paineen sitten. Mutta sieltä tuli kyllä monta palloa puolalaisille takaisin, mitkä mä katsoin, että jäi jo. Et nyt täytyy sanoa, että he puolusti ja hoiti tuon takakenttäpeli tosi hyvin. 15-40. Ai. Oli hieno Lipiskin Chiquita tonne. Oli. Mä katsoin, että siinä olisi ollut Nadukille ehkä painaa matalaa siinä. Lähti hakemaan ton lobin tosta. Mutta edelleen, 2 murtopalloa. No, oi. Ai, sieltä lähti. Nyt ei Saska säästely. Nyt antoi tulla. Tasa 40. Todella vakuuttavaa lyöntiä. Vaikeasta asennosta, että pääsi virittämään. Ja noi, että siis jos menee tuonne maailmallekin pelaa jotain VPT-karsintoja ja muita, niin käytännössä kaikki pelit monesti pelataan kentällä, mistä se ulkoa hakeminen on tosi vaikea. Että sit jotkut... Kyllä se oli muutama jo lähellä siellä ja nyt se sitten menee pitkäksi. Hyvä nousu. Kova pito tuohon kohtaan. Erittäin tärkeä toisen erän kannalta tuttu Hyrkköselle. Tekova toteuttaa hankkeesi avaimet käteen -periaatteella. Rakennamme toimitiloja kaupan, logistiikan, liikunnan ja teollisuuden tarpeisiin. Tekovan tehokkuus ja luotettavuus perustuu selkeään sopimukseen, sovittuun kiinteään hintaan sekä tarkkaan muuttopäivään. Anna meidän huolehtia rakennushankkeestasi. Voit itse keskittyä omaan liiketoimintaasi ja harrastamiseen. Täällä on kivasti yleisöä myös. Yleisöä paikalla. Joo, se tekee varmasti pelaajille se, kun yleisöä ja sattuu lyömään hyvän lyönnin, niin sitten on kiva ottaa ehkä fiilistä ja helpompi tietyllä tavalla ehkä syttyä siihen. Miten sä muuten, Joni, näet ton valmentajan merkityksen? Sulla ei ole Suomessa ainakaan ollut, mutta maajoukkueessa varmaan, jos olet ollut turnauksessa, niin on ollut valmentajan mukana. Niin... Varmaan se ehkä tärkein valmentajan tehtävä on luoda sitä hyvää fiilistä ja uskoa ja sanotaan, että ylläpitää sitä fiilistä ja sitten toissijainen, että sitten vähän jotain pieniä yksinkertaisia strategisia vinkkejä, mutta ei varmasti valmentaja ei halua liikaa yrittää sekoittaa sitä peliä, vaan enemmänkin jotain hyvää fiilistä ja uskon luomista ja sellaisia reinejä on itsekin nyt Turussa vetänyt, että mun periaatteessa on Burman Niklas on ollut siellä meikäläistä valmentaa se. Okei. Olisi kyllä kiva saada haastattelun toi Saska ja Pyryn valmentaja. Juuri sopivasti oli voimaa siinä Pyry Hyrkkösen. Kyllähän Lipinski ei säästele kyllä. Ja välillä tulee tämmöisiä pikkusen tussahduksi, ei ne aina osu niin hyvin. Joo, mutta siis Hyrkkönen puolusti tuo äskeisen pallo ihan mielettömän hyvin. Eikä ollut helppo paikka laittaa sitä palloa pihalle. Joo, toi usein näyttää helpommat kuin se kuitenkaan on. Se karkaa leveäksi. Tässä on hyvä game alku nyt, Huttunen Hyrkkösen 0-30.
Sinne meni. Mieltä jäikö sinne? Tota palloa ei kyllä haetakaan helpolla. No niin. Se meni sinne. Mitäs nyt? Avataan varmaan uusi tuupi. Kai ne kolmel kuitenkin pelaa. Niin tulee varmaan, tuleeko kolme uutta palloa sitten. Tässä nyt pääsee tuomarikin vaikuttaa peliin todennäköisesti, jos ei saada palloa alas. Niin mä en tiedä, mikä siinä on virallinen sääntö, kun kahdella periaatteessa voit ihan hyvin pelaa, ei siinä. Vähän näyttäisi, että kahdella mennään. Siinä vähän Saska luki väärin ja ei enää ehtinyt ylettynyt palloa. Nyt onkin jo tilanne tasa, 30-30. Ja siitä pallo kattoo harmittavasti. Olisi ollut vielä pallo varmasti kentässä, mutta 40-30. Tässä oli just se, että yhden pisteen kun olisi saanut siinä, niin olisi ollut breikkipalloja. Ja siinä oli hyvä vibora. Vibora Nadukilta. Tuli tonne matalalle tonne häkkiin, jolloin se on kyllä tosi vaikea pallo. Joo, hyvin oli Sasko siinä mukaan. Se oli vaan hyvä lyönti. Ja 1-3 tilanne. Hyvin nousivat puolalaiset 0-30 tilanteesta. Ja Lipinskin palautus pitkäksi 15-0. Ui, mä katsoin. Ei välttämättä hakenut stopparia siinä. Haki stoppari ovesta ulos. Iso maailman pelkeet. Tasa 15. Ai. Jollain ilmeellä padelhäkki pysyy pystyssä. Lipiski käy vähän testailemaan lasia. Kovuutta ja Hyrkkönen myös. Ja viimeinen smässi karkaa. Karkas kyllä pahasti jo. En tiedä mitä hakiks bodyshottia vai mitä, mutta nyt karkas. No niin, pitää vaan pää kylmänä. 15-30. Taas nähtiin. Vähän Joni Luolamaamainen pomppu. Hyppysmäs. Joo, aika hyvin laittaa kyllä, täytyy sanoa. Kolme murtopalloa nyt puolalaisille. Joo. Kaksi breikkiä. 4-1. Kyllä nyt tämä erä on ollut ihan erilainen. Nyt on puolalaisilla joka gameissa ollut murtopalloa ja kaksi murtoa tehtykin jo. Mitäs sä sanotaan, että kesät eivät ole veljeä keskenään, niin erätkään ei ole nyt veljeä keskenään. Hyvin sanottu. Siis ensimmäinen erä ei oikein breikkejä ja nyt on ihan erilaista peliä nähty. Mikä tässä on muuttunut? En mä tiedä, sitä mä koetan miettiä, mitä tässä niin kuin tapahtuu, mutta täytyy sanoa, että puolalaiset on käyttänyt paremmin heidän paikat hyväkseen ja sitten ehkä tullut muutama helppo virhe. Niin, sitten Huttunen Hyrkkyseltä. Niin ja ekas eräs, ainakin ne ekat gameit, niin siellä tuli taas toisaalta niin helppoja virheitä puolalaisilta pikkasen enemmän. Et se on pienistä marginaaleista kiinni. Ei tässä nyt mun mielestä taktisesti mitään ihme muutos ole tapahtunut. No ei, ehkä mun mielestä tuntuu puolalaisten nuo lobit ei ole päässyt nyt Saskaan, eikä Pyrylläkin on tosi hyvä isku. Et ei ole Pyrykään päässyt. Ensimmäisessä erässä musta tuntuu, että muutama hyvä volley, niin sitten jommalkummalla oikeassa iskupaikka. Et nyt ei ole niitä ollut. Et esimerkiksi Nadukin lobit on ollut tosi paljon tosi syvällä, että ei ole päässyt Saskakaan virittämään iskuaan sitten. Mitä sä Ilkkaat mieltä? Mitä on tapahtunut tässä toisessa erässä? No just. Aika hyvin analysoit. Ja lähtökohtaisesti kaikki lyönnit on laadukkaampia. Nyt ja helpot virheet, niitä puolalaiset teki tuohon ekaan erään huomattavasti enemmän. Ja nyt käytännössä näyttää siltä, että ne ei tee virheitä juuri lainkaan. Että ne pitää ne pisteet oikeasti kaivaa sieltä. Joo, tässä on tiukka paikka nyt Huttunen Hyrkkösellä. Kaksi breikkiä tarvii, jos haluaa tässä erässä pysyä vielä mukana. Joo, edellisessä syöttöverossa oli se 0-30 tilanne ja siinä on just niin tärkeää, että jos siitä saa vielä sen yhden tai 15-40 tilannekin, niin siinäkin olisi kolme murtopalloa.
Se on muuten Saska ja Pyry valmentaja tainnut tehdä niinku sitä analyysiä just tuosta eri tilanteista. Se on pitkä. Niin on tehnyt siis analyysiä tosta, että kuinka niinku prosentteja, että jos on tilanne on 15-40 ja nimenomaan niinku golden pointille, että kuinka paljon silloin voittaa pisteitä ja muuta, niinku matikkaa, mitä on niinku muissakin urheilulajeissa. Mm. Niin, sinähän koripallotaustana siellähän hyvin paljon tehdään tätä. Mä en sitä ikinä ole saanut niin hyvin pelaa, että siinä, silloin olisi ollut tuota. Mä jo menin vaan levareihin ja suoraan korille, suoravajuisesti. mä en osannut mitään tämmöisiä hienouksia. Vähän muuten padelista ehkä puuttuu se, että ei tässä ole niin paljon mitään, että sä et voi pelaa mitään kuvioita tai, tiiäks? Mm. Aiko oli hyvä keskivolle. Kyllä tämä nyt näyttää siltä, että nähdään upea kolmeeräinen matsi. Se tuli puhtaasti tämä game sitten puolalaisille ja 5-1 johto. Saska Huttunen syöttä. Tämä olisi hyvä saada kyllä erän loppuun game vielä. Saadaan hyvä fiilis ennen kolmannen erään alkua. Eikö se ole niin muuten, että tästäkin tilanteesta joskus voi vielä nousta? Tuli vaan mieleen, just kun teikäläinen on studiossa, että Saska ja Pyry on joskus aikaisemminkin noussut 1-5 tilanteesta. On. Ja niille, ketkä ei siis tätä viittausta ymmärtänyt, niin oltiin Davidin kanssa. Johdettiin Saska ja Pyry vastaan 6-0, 5-1 ja karvas tappio. Ja niin nousi muuten Saska ja Hermans pelas silloin. Siinä oli Naduk ja toinen puolalainen, niin oli toista eroa häviölle 5-1. Oli iso taka-asema, mutta sitten se menikin vielä kolmannen erään tiebreakiin. Siinä pronssimatsissa. Kyllä tästä voi vielä tulla. Nyt Naduk laittaa kyllä hyvän pituun siellä lopeen. Siinä lipsahti Nadukin volley pitkäksi ja 40-15. Oliko toiset Chiquita? Se oli just sellainen. Aika pehmeällä kädellä laittaa. Joo, Lipisi on itse asiassa monta laittanut kämmenellä just tonne Saskan rystykulmaan. Noniin, ainakin saatiin vähän fiilistä erän loppuun. Sieltä kavennus 2-5. Kyllä, seuraavaksi pitää sit breikata. Jotenkin hengetöntä nyt toi Huttunen Hyrkkönen. Yleensä jos tämmöinen tilanne on, niin siellä on tunnetta enemmän. Joo, ehkä tarvitsee saada vähän enemmän syntyä sinne ja ottaa huumaan niistä kunnon pisteistä. Meillä oli eilen mun mielestä semmoinen matsi, missä ehkä mä en oo ahotettiin enemmän alusta asti, että pääsee siihen kunnon kisamoodiin, mutta sitten yhtä lailla Saskaa pyrkii herää siihen, että kyllä. Se monesti vähän niin kuin, että se tunnelma siinä kentällä, niin sekin, että jos toinen ottaa huumaan, niin sitten sitä itsekin alkaa ottaa. Ja siinä on omat riskinsä, kun rupeat tuulettaa niitä omia pinnoja. Saattaa, että nukkuva kaveri herää sieltä sitten. Ei saakeli. Joo. Ehkä tähän vielä niin kuin näihin pisteisiin, niin voisi olla, täällähän on siis paljon yleisöä katsomassa, niin saisi vielä vähän yleisöä mukaan. Kyllä. Eikö se ole näin, että se suomalainen yleisö aina vaikka vaikea sytyttää? No ei oo. Riippuu lajista. Jos sä meet katsomaan Mikonkin lajia eli jalkapalloa, niin kyllä jos sä meet maaotteluun, niin onhan siellä huikea meininki. Niin, ehkä me vaan tarvitaan tänne, annetaan rummut tonne ja torvet ja meininki. Mutta se on ihan totta, että kyllä se vaikuttaa, miten nämä pelaajat tuulettaa. Että tossakin muutama
Saat pyryt muutama tuuletus tuonne katsomoon ja vähän silleen messiin porukkaan. Mm. Kyllä se heti vaikuttaa. Ehkä myös nyt tässä ei ole niin kuin, toki varmasti monet suomalaisten puolella, mutta ei ole myöskään kotiyleisön suosikki. Mm. Ehkä jos Sjöval olisi pelannut, voisi olla vielä enemmän meininkiä katsomaan. Välierissä ei Sjövalikaan ottanut yleisöä. Et yleensähän jossain vaiheessa hyvän geimin jälkeen tiedäksä huudattaa. Et ehkä vieras koreutta, kun on saatu Puolasta vierailijoita. Jos muistellaan Nokia matsia Pyryä ja Saskaa vastaan, niin siellä tuuletuksia kyllä riitti. Joo. Se on hyvä. Tunnetta pitää olla ja tuuletukset on hyvästä. Toivottavasti nähdään niitä tässä vielä. Yllättävän pienestä, että toi meni pallo siitä yli. Aika rennosti. Aika rennosti, joo. Luotti siihen, että se menee siihen. Vau, hieno lobi. Siinä joutui Lipinski ja Naduk vaihtaa puolia ja virhe kaivettiin Lipinskiltä 15 tasa. Joo, aika optimistisesti tuli siinä. Kovan lyönnin perään. Se laittaa stupa hienolla syvyydellä tuonne raudan juureen pallo. Eli se aivan muistuttaa niin samaa tuota. Niin ai siinä. Lipinski oli päättänyt ratkaista sen, vaikka se olisi tullut huomattavasti paremmin kyllä Nadukille toi pallo, mutta siinä oli, me oltiin niin. Jo menossa, niin jos oli pakko vaan lyödä, kun se on sämännyt joka tapauksessa Nadukia niin paljon. Joo. Ai, siinä Saskalla hyvä paikka. Taas oli kyllä semmoinen paikka naulata, mutta ehkä tuo lyönnin suunta olisi voinut olla vaikka tuonne Aaruun. Niin, se tuli siinä vähän äkkiä tuommoinen ja sitten räppäsee palloa kovaa, niin se tulikin tuohon sitten syliin. Teräpallo tosiaan menossa. Hienosti puolustaa Hyrkkönen Huttunen. Hieno lobi. Kontratsiki. Siis mielentön pallo nyt nähtiin. Mentiin kyllä puoliin ja toisiin. Ja hyvä peli oli siinä. Siis todella laadukasta. Mutta toi antoi varmasti toi erän loppu hyvän fiiliksen kuitenkin Huttunen Hyrkköselle. Että tosta jäi hyvä maku, vaikka se erä alku oli vaan huono ja sen takia tuo erä hävitti, mutta erä loppu oli hyvällä tasolla. Et siinä nyt Huttusella tuli pari virettä tuohon geimin loppuun, mutta muuten oli hyvä peli. Ja tämä viimeinen pallo jotenkin niinku, joka suuntaan niin hyvä puolustusta ja pallot pysyy matalana. Ja toi oli ihan uskomaton toi Narukin viimeinen, minkä se haki sieltä takalasin kautta, että se piti sen matalana. Kyllä. On todella laadukasta padelia ja mikä sen parempaa, kun me nähdään vielä kolmas erä. Cupra Finnish Padel Tour, 8. osakilpailu. Nyt saadaan uudet pallerot kentälle ja taas smashit lähtee vielä vähän pidemmälle. Joo, maailmalla vaihdetaan, onko se nyt sitten 7 geimin välein ja tää on ihan hyvä, että tulee tuota kolmanteen erään uudet pallot. No, kumman puolesta pitäisi veto lyödä, niin miltä se näyttää asiantuntija Joni Luolamaa?
No, fiilis tuntijana mä sanoisin, että mä laittaisin Markkani Huttuselle ja Hyrkköselle. Se on ehkä vähän tämmönen puolueellinen näkökanta. Sieltä mä niin kuin näkisin, että tulisi niitä onnistumisia ja Huttunen painaisi sitä palloa omalle puolelle ja pihalle ja Hyrkkönen yhtä lailla. Sama hyvä puolustusformi. Mutta toisen erään loppu niin kuin mun mielestä, joo, vaikka nyt tulostaululla on 2-6, niin mun mielestä kolmas erä saattaa nyt mennä ihan miten päin vaan. Joo, jos oli tuossa lopussa tosi tiukkoja gameja, niin jos Huttunen ja Hyrkkönen jatkaa samalla tavalla, niin hyvät mahdollisuudet on voittaa tämä osa kilpailu ja mitä, 1000 euroa voittajalle, voittajaparille myöskin palkintorahaa. Joo, ne on mukavasti kanssa nousevassa trendissä ja kyllä se on semmoinen yksi varmasti, ei nyt ainut motivaattori pelaajilla reenata, mutta ylipäätään niin kun laji kehittyy, niin menee eteenpäin. No joo, ja jos Huttunen Hyrkkönenkin on valinnut ammattilaistaipaleen, niin kyllä totta kai nämä palkintorahat on tärkeitä myös. Mites Mikko näet kolmannen erän? No, kyllä Naduk Lipinski vakuutti tossa tokas erässä, mutta joo, jos toi olisi mennyt suoraan vaan ilman noita 2-3 vikaa gameiin, niin mä olisin puolalaisille laittanut. Nyt se on kyllä ihan 50-50, mutta mä nyt sitten ero teidän mielipiteestä, että jos asunto pitäisi laittaa, niin kyllä mä laittaisin puolalaisille. Siellä on Naduk näyttää, Lipinski kattelee puhelinta, mä oon niin ihmetellyt, että se tauolla kerkee sitä, että hakeeko se sieltä sit motivaatio vai mitä se sieltä hakee, mutta näyttää siltä, että ihan kuin olisi joku, tiedätkö, tavalliset tiistai-illan pelit menossa. Pelaillaan nyt vaan. Joo, tuskin katsoo ISTV tai Ruutu-urheiluun lähetystä edellisiä palloja, mutta toisaalta kertoo vaan siitä, että aika rennosti mies ottaa, että ei tää niin vakavaa. Katsotaan tuosta viestit nopea läpi. Ja no mulla saattaa olla siinä yksi ajatus, koska heidän lentokone lähtee 17.30, niin hän saattaa laittaa kapteenille, että voisitko vähän laittaa turbiiniin jotain tavaraa, että lähtee vähän viivästystä. Kiire tulee kyllä. Joo, tällaista huhua me kuultiin. Mä en tiedä, onko ne nyt muuttanut sitä vai mikä tilanne, mutta tosiaan aikaisemmin oli, että 17.30 olisi lähtenyt. Et siitä olisi kahdessa erässä ehtinyt just, kun tonnin shekki tuossa tulee, niin ottanut taksin tuosta pihalta suoraan kentälle. Mutta nyt on kyllä aika tiukaksi menee, mutta toivotaan, että se ei vaikuta peliin, vaan että nähdään hyvä kolmas erä, tiukka kolmas erä ja nyt pojat pääsee takaisin jollain tapaa. Niin, raha tarvitaan, jos joutuu uudet liput ostamaan, niin luulisi olevan voiton nälkää. Tämä on nyt heidän tosiaan kolmas turnaus Suomessa, mitä on pelannut. Toivottavasti jatkossakin nähdään. Joo, ja varmasti en tiedä miten tonne sitten pohjoisen osakilpailuihin saadaan sinne kanssa ulkomaista väriä, mutta ainakin sitten näissä Etelä-Suomen kilpailuissa, niin varmasti tullaan näkemään vähän kauempaa. Ja sitten varmaan, mä oon kuullut pelaajilta Ruotsista, että yhtä lailla siellä on Swedish Padel Tour, niin heitäkin kiinnostaa joskus tulla tänne pelaajille varmasti. Kyllä. Joo, Virosta oli nyt yksi pari ja yksi liettualainen mukana. Se on hyvä. Ja Ruotsissakin mä oon sinne ollut joskus yhteydessä, että joskus sinne lähtisi reenaamaan, niin siellä on semmoinen 10-15 nippu ammattilaisia, ketkä niinku reenaa yhdessä ja tyyli asuu osa yhdessä. Ja et sitten se vetää se, silloin se Instagram-tili, se Padel Trainers 5, niin se nykyään valmentaa pelkkiä ammattipelaajia siellä. Mutta olisiko se Vaskeesi ja ainakin ton Kalle Nutsonin valmentaja. Mutta sitä mä niinku toivon, että täällä Suomessakin, että itsekin tonne lähden Espanjaan reenailleen, niin olisi kiva saada, tiedätkö, muitakin messiin siihen. Ja kolmas erä käyntiin. Pyry Hyrkkönen syöttää. Hyvin haki Naduk siellä Huttusen smässiin ja sit siinä oli vähän tommonen kumpi ottaa pallo, tuli siihen keskelle. Ehkä se oli helpompi Hyrkköselle. Virhe tuli. Kovalla yläkierteen lyö ton, jos pallo tulee tuohon kämmen puolelle. Tässä 15.
Jälleen pitkä pallo. No, nyt nähdään taas maailmanluokan padelia. Siinä Hyrkkösel jää auttamatta vajaaksi toi lyönti. Pääsee Naduk painostaa. Olisi ollut ehkä pelattavissa vielä toi pallo, mutta osu huttuun. Joo, mutta mielettömän hyvä pallo, että siinä oli vain niinku puolia toisia, oli lobissa mittaa. Ja. Kyllä. 15.30. Tärkeä haku, että vältetään ne murtopallot. Nyt sai pidetty Hyrkkönen tuon lyönnin matalana. Tuossa on se, että se pystyy helposti taistelemaan kenttää sen pallo, mutta sitten se, että sä pystyt pitämään sen matalana, tai jos sä valitset lobin, niin se on niinku se vaikeampi juttu. 30 tasa. Siinä joutui vähän liikkeestä lyömään ja sai virheen kaivettua. Siinä lähti Naduk pikkasen ehkä odottaa lobbyin, juos taaksepäin ja sitten onkin vaikea vaihtaa lennosta suunta. Joo. 40-30. Nämä ei ole nyt oikein onnistunut Saskalla noi lobit tonne A-ruutuun ja sitten jos ne jää lyhyeksi, niin se on kyllä. Niin kyllä siinä nyt on selkeämpi niin kuin se iskuuhka, niin kyllä. Varmaan se trendi sinne, että laitetaan B-ruutuun enemmän sitä lobia. Breikki pallo. Pitää Naduk hienosti pallon matalana. Korkeata lobia. No niin, sieltä saatiin vähän tunnetta myöskin. Sieltä tulee sitä tunnetta, mitä ollaan vähän ehkä. Kyllä Tampereen kaksikko rupeaa saamaan fiilingin kohilleen ja tärkeä pito. 1-0. Joo, niin. Todella pitkä piste, oikein raastava täällä selostamokielää tässä pelissä mukaan. Oli mieletön nähdä näihin hyvä piste. Ja. Kyllä. Loppuviimein vähän helpohkoon virheeseen päättyy. Tää on just sellainen, että pallokenttää yksi enemmän kuin kaveri, niin se monesti riittää. Joo, siinä Naduk yritti hyökätä, mutta nyt tällä kertaa. Kämme volley, verkko nauhaa. Joo, mutta tässä näkyy myös tuota hyvää matalaa peruslyöntiä. Monesti, mikä erottaa vaikka A-sarjan ja B-sarja. Okei, totta kai monet taidot, mutta ihan niin kuin ne peruslyönnit. Että jos sä lyöt hyviä peruslyöntejä, niin kaveri on verkolle vaikeuksissa. Se oli itsellä ainakin semmoinen isoin hyppy. Ja Lipinski syöttää. 0-1 tilanteessa. Oho, näitä ei ole paljon nähtykään nyt. Eka erän jälkeen Nadukilta karkaa leveeksi 0-15. Nyt on vähän samaa elehdintää Huttunen Hyrkköseltä kuin ensimmäisessä erässä. Tsempataan kyllä kaverin virheen jälkeen ja fiilistellään. Oli Saskalla oli maila siinä välissä. Joo, kyllä ties mitä Nadukilla oli mielessä. Hyvin oli hereillä, mutta. Meillä oli eilen samanlainen pallo. Meillä oli ne murtopallot ekas heräs. Saska oli siinä hereillä. Sehän on parellis joskus, että se on jopa fiksumpi lyödä vähän vaikka alemmas tai sillä, että sä et lyö ihan siihen, missä on se nopea rysty. Ei riitä. Riittää hyvinkin. Lipinski lopettaa pimputteluja. Laitetaan se pallo sitten sieltä 4 metriä aina yli. Hienosti Saska haki ton äsken, koska ootti tosi pitkään tuossa portilla, että meneekö vai eikö, ja sitten kerkesi sinne vielä. 30-15. Niin.
Hyvä alakierteinen sinne keskelle hidastettuna ja ei enää hyrkköneihin. 45-15. Hieno pallo kaiken kaikkiaan, että siinä hyvää puolustamista ja hyökkäävistä molemmilta. Vähän tulee ehkä kiire. Vähän hätiköi. Laadukasta pelaamista Huttunen Hyrkköseltä koko ajan nyt. 40-30. Tärkeä pallo. Olikohan se vähän vasurikierre vaan? Mikä siinä on? Ilmeisesti. Jotain siinä tapahtuu. Mä luulen, että siinä vähän tuota, se pallo jää. Kyllä se oli vähän se vasuri. Vibora siinä puri. Joo. Näytti silti, että se on niinku melkein semmoinen flättipande, mutta kyllä siinä oli vähän sivunkierrettä siinä pallossa. Joo, tuskin Hyrkkönen sitä sun muuten ohi lyönyt kyllä. 1-1. Oliko huono osuma vaan? No, vai hyökkäs vaan väärään paikkaan? Mä, jos olisi mennyt sivusta yli, niin se olisi ollut hyvä lyönti, se olisi ollut vaikea. Sieltähän hän nyt sit Huttunen yritti. Siinä Lipinski päästi pallon. Olisi varmaan itse voinut ottaa sen, mutta ei mennyt niin pitkälle, että Naduk olisi ehtinyt. Jälleen huomataan kylmillä laadulle. Tosi pitkiä palloja koko ajan. Tasa 15. Ei aivan yllä. Hyvin venyttää siinä Lipinski ekaa ja nyt pääsee Saska niin hyvästä asennosta lyömään. Pallo tulee varmasti tuolla 4 metrin korkeudessa varmaan tuon verkon yli. 30-15. Siinä oli melkoinen paine puolalaisen kaksikolla ja Hyrkkönen pääsit verkon päältä rokottamaan ratkaisuja. 40-15. Se oli vähän leveä ja kahteen yhteen. Huttunen Hyrkkönen, mitä sanotte? Mun mielestä vakuuttavaa settiä nyt sit Saskalta ja Pyryltä. Tosi hyvin pysyy volleyt kontrollissa ja ei ole tullut nyt semmoisia ihan ilmaisia, että nyt kaikkein helpoimmat virheet on jäänyt nyt nollaan. An impulse. An electrical force that drives us to do what we feel. A heart pulse with just emotion. As humans, we contain this impulse. Stop, think, we just worry. Why not? Forcing us to overthink. But nothing takes us further. Then the impulse bursting inside. The impulse of a new generation. Cupra Born, full electric.
Pitääkö aamiaisen olla hyvää ja terveellistä? Kyllä, täynnä terveellistä hyvää, ilman lisättyä sokeria. Maista Paulus granolaa. Syö hyvin, voi hyvin. Muistakaa ladata padel.fi-sovellus, mikäli ette ole vielä sitä tehnyt. Sieltä sinne kootaan kaikki uusimmat uutiset suomalaisesta padelista. Sieltä näkee myös kisakalenteria ja on tietoa lisensseistä kilpailuista ja myöskin koulutuksista. Joo, se on kiva nyt, kun on oikeasti yhden sovelluksen alla on kaikki. Et joskus aiemmin se tieto oli vähän ehkä sirpaleista siellä sun täällä. Nyt on tosi kiva, että päästään yhdestä paikasta kaikki samat jutut. Kyllä, ei muuta kuin puhelin käteen App Storeen. Vielä ehtii just lataa ennen kuin seuraava game alkaa. Joko sä oot aloittanut blogittamiseksi, luvannut? Joo, mä kirjoitin semmoisen ehkä aivan avajais tämmöisen tekstin, mutta mä tuun sinne tosiaan kirjoittaa vähän padelin parista juttua, että en halunnut rajata liian tarkkaan, että onko se niinku valmentajablogi vai urheilijaurasta blogi tai mitä vaan, mutta tulen kyllä kirjoittelemaan jotain. Hienosti pelaa siinä. Hyvin tuli vastaan Lipinski siinä. Joo. Vahva alkijärä. Joo, tosi hyvä kämmenvolle, oppikirja. 30-0. Onnekkaasti siinä Nadukki liruttaa verkkonauhan kautta ja 40-0. Joo, tää on mennyt aika nopsaa tää syöttövuoro. Mutta tää on parellis hyvä, että tässäkin ei kannata nyt vaan vielä piste kerrallaan lähteä grindaa sitten. Tää oli vahvaa esitystä. Todella vahvaa, hyvä syöttö ja hyviä bolleyitä. Vahvaa alkijärä, pallo pomppaa lasista alaspäin. 2-2. Tiukkaa on. Yrkkönen syöttö. Se taisi osua hyrkköseen. Taisi osua hyrkköseen, joo. Siltä se vähän kuulosti. Ai, huono tuuri. En tiedä, olisiko pysynyt kentässä. Päitän, että ei olisi. Ei olisi varmaan pysynyt, joo. Lähti vähän holtittomasti. Tavoiteltiinko kenttää? Vai miestä? Kenttä. Kenttä. 0-15. Ei ole montaa karannut noista Nadukin lobeista pitkäksi. Et on tosi hyvällä prosentin laittanut tonne syvälle lobeen, mutta tällä kertaa karkaa ja tilanne tasaa 15. Hyvin käänti Hyrkkönen sinne sivuhäkkiin ja sieltä. Mä sytyn noille Saskan pikkueleille tuossa heti pallon jälkeen vähän tiiäksä ihan skarppina, no niin, mennään. Kyllä. Tsemppaa hyvistä lyöneistä. Vau. Hyvin tuli. Siis nyt tuli vasuri. Niin juu, ja toi vasuri etu, että sit sä tuut, okei, totta kai sä voit tulla oikeakätisenäkin siihen väliin, mutta se, että hän tuli siihen kämmenelle väliin ja haisteli sen tosi hyvin siinä. Nyt hei, iso pallo, tasan 30. Se menee leveäksi, kyllä. Iso pinna, 40-30. Nyt Pyry on
Pyry saa palloa, pysyy varmaan pelifiilis hyvänä kyllä. Ja on pärjännyt hyvin näissä. Loistava lyhenti. Saska Huttuselta. Siinä Nadukki teki vähän väärän valinnan. Veti tommosen hiljaisen. Se, siis tää on niinku, että sanotaan, että monesti tuo rautaan lyöminen ja port race, eli kolme aidan, tai siis metri aidan yli, niin se pitäisi näyttää just samalta, että sä voit feikata sen viimeisen asti, mutta hän pudotti nyt sen ihan liian helppona, mihin sit pääsi Saska rokottaa. Vähän ehkä puuttuu sieltä se, että mä olisin ehkä odottanut, että sieltä tulee se armoton pommi ja pallo menee sivusta yli, että vähän säästeli siinä. Mm-hmm. Mun mielestä väärässä paikkaa. Kyllä. Joo, noista, tuossa kun molemmat puolalaiset on verkolla, niin selvästi Lipinski vasuri on se, joka lähtee vähän aggressiivisemmin jossain kohtaa eteenpäin. Ja Naduk on taas sit vähän enemmän siellä taustalla. On sieltä tullut toki sit virheitäkin Lipinskille, mutta kyllähän äskeisessä gameissa sieltä ainakin yhden pinnan teki. Ei breikkejä. Joo, kyllä tämä nyt näyttää siltä, että yhden breikin erä tämä on, jos tulee yhtäkään. Muistakaa laittaa somessa myös seurantaa Cupra Finnish Padel Tour Facebook, Instagram ja TikTok. Joni, oot sä TikTok-ihmeessä maailmassa? Joo, olen. Ilkat kysyttiin, hän on tyttären videoissa, mutta... Joo, kyllä mä sinnekin lähtenyt sisältöä tuottamaan. Et se on pitkälti sama sisältöä, mitä Instagramissakin, mutta sitten sinne ehkä voisi ottaa vielä rennompaa sisältöä ja vapaampaa sisältöä. Et se on aika monesti semmoinen humoristipainotteinen. Kyllä. Ei mennä vaan aika riittää kaikkea. Sitten kun laittaa effortin siihen, että reenaa hyvin ja koittaa mennä eteenpäin padelissa, niin mä olisin melkein, jos joku haluaa tulla harjoitteluun, niin media-alan hommia olisi. Ei muuta kuin Joni yhteys. Lipinski syöttää. Tilanne 2-3. Ratkaisevassa kolmannes erässä. Siinä jäi Lipinskin nosto auttamatta matalaksi, mutta oli hienosti, tuli verkolle siinä ihan game tai pisteen alussa ja sitä kautta saivat verkon haltuun itselleen. Ja hyvä. Hieno pinna tamperelaiskaksikolta, 0-15. Blokki. Ai, sinne on hyvää paikkaa laittaa. Nyt nähdään kyllä tosi laadukasta padelia. Ja mun mielestä nyt vähän aggressiivisempina yrittää päästä verkolle koko ajan Huttunen hyrkkäneet. Nyt niillä on vähän muuttanut strategiaa tähän gameen. Joo. Siinä tuli äskeisessä pisteessä Hyrkkönen tuli tosi hyvin lyömään ilmasta siinä. Niin kuin hyökkäsi siihen Huttusen chikittaa. Hyvä syöttö. Joo. Viilettää sinne pitkälle. Ja monesti toi just, että se menee syvälle sinne lasiin, että se on silloin monesti parempi syöttö kuin se, että se osuu ihan tohon lasin alkuosaan. Wow. Siinä Hyrkkönen pääsi yllättää keskeltä. Puolalaiskaksikko ja tasan 30. Nyt on iso piste taas. Joo. Nyt on lähellä on murtoa Saskaa, Pyry. Thank you.
Käsittämätön haku. Se karkas pitkäksi, se on kaksi niin. Murtopalloa. Toinen samanlainen, missä Naduk lähtee hakemaan sitä lobbyä, tää volley lobbyä ja pikkasen karkaa. Nyt on tamperelais kaksi, kyllä on kaksi murtopalloa. Oi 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 oi. Ei vielä, ei vielä. Se olisi ehkä kannattanut päästää takaseinään, siitä olisi päässyt Huttunen hyvin ohjaamaan, mutta se on nyt otettu tasan 40. Näin selvittää ensimmäisen pallon Naduk Lipinski. Kultainen pinna. Golden point. Saska Huttunen vastaanottaa. Jälleen kerran, jälleen, kuten Sjövalle ja Demi Anjukkiin vastaan, jälleen kerran noin murtopallot selvittää. Ja nyt alkaa olla fiilistä, jos tuntuu, että sitä ei tosi jossain kohti ollut ihan niin paljon, niin nyt ollaan, eletään ratkaisuhetkiä. Ja sille Nadukilla oli yksi vähän huonompi osuma, just verkkonauha yli se. Joo, näyttää, että jääkö. 3-3. Hyvä volleytä. Nadukin palautus häkki seinään ja sieltä pinna tamperelaisille 15-0. Jaiku oli hyvän näköinen kääntöyritys siinä. Hyrkkönen hakee isolla kulmalla ensin ton Chigita ja nyt hakee sit linjaa pitkin, mutta vähän jää vajaaksi. Tasa 15. Hienosti pelas siinä. Huttunen ohi wow. Upeasti linjaa pitkin. Se oli ihan mieletön lyönti. Tämä nyt kun tulee tässä hidastuksena. Tämä oli myös kova haku vielä tuolta noin syöksymällä. Sitten Pyry nukutti. Korkeata lovia. Mielestäni vähän jännästi jää Naduk tuossa taakse, että toki sieltä pääsee Hyrkkönen lyömään hyvää pahadaa, mutta olisiko ehkä voinut mennä kuitenkin verkkoa kohti. Sitten vähän huono lobby ja Huttunen viimeistelee. Tilanne 40-15. Noin. Hyvin pelas. Hienosti liikkuu eteen oman volleyn perään ja naps naps. Omat keimit tulee nyt. Helpohkosti. Eka pinna karkas, mutta sen jälkeen vahvaa tekemistä. Kovan luokan padeli kyllä. Finaaleiden taso kyllä koko ajan nousee selkeästi. Joo, ja tästä on varmasti, nyt kun Saska ja Pyrykin alkaa reenaamaan enemmän ja yhtä lailla koko muukin Suomen kärki. Kyllä se treenikulttuuri varmasti kasvaa tässä vuosi vuodelta ja siellä on junnu sukupolveja tulos, missä reenataan jo niin aktiivisesti ja ollaan lajin parissa. Että kyllä ne tapahtumat varmasti tulee myös olemaan isompia sitten ensi vuonna. Että. Kyllä. Kyllä, laji kasvaa enemmän kenttiä harrastaja määriin, mutta myös huippupareilla koko ajan. Joo, mun mielestä se on mielenkiintoista. Kaikilla mittareilla. Niin, mielenkiintoista nähdä, että miten sitten Suomessa pystytään luomaan semmoiset olosuhteet, että sitten täältä voisi oikeasti joskus ponnistaa tuonne maailmalle ja oikeasti pärjätä siellä, että mitä se vaatii. Et mun mielestä ehkä toi Ruotsin esimerkki just Vindal on nyt niin kuin mennyt omia polkuja pitkin ja alkuun reenannut oli Vaskeisin kanssa ja näin, mutta nyt on painanut siitä määrätietoisesti eteenpäin ja alkaa olla siellä VPT-100 joukossa. Että se ei mahdoton, se ei ole. Se vaatii tietty sitten sitä, että tulee se ihan urheilijan polku, että sit saat saa sitä tukea, että pääsee harjoittelemaan ja ylipäätään sit niitä kisaamista, niin sehän on kallista puuhaa sitten kiertää noita. Kyllä. Joo, ei sitä ilman jonkunlaista taloudellista niin kuin
tukea eri kanavista, niin ei pysty. Niin, ja se muodostuu ihan pienistä puroista, että miten sä voit sitä niinku touhua rahoittaa. Naduk syöttää, tilanne 3-4 kolmannes erässä. Ja sieltä Hyrkköseltä syötön palautusvirhe 15-0. Päättäväinen ilme siellä ja näyttää siltä, että saa skaapyyryä menossa kohti murtoa. Tasa 15. Ai ai, hyvin oli mukana siinä. Joo, ja siellä oli tilaa nyt, kun se Lipinski oli tuossa keskellä, niin oli mahdollisuudet. 30-15. Nyt tulee syötön palautusvirheitä tähän gameen, toinen ei ole, ja 40-15. Hyvin on siihen Hyrkkönen hakemasta. Tämä on tosi tärkeää, että saa vielä tuommoisen pisteen. Eihän tässä on kuin kaksi palloa, niin se on syötön murto on siinä, 40-30. Sieltä. Sieltä käy se noinkin. Joo, Hyrkkönen vähän hymyilee siinä. Hei, tällä lyönnillä vähän tämmönen tamperelainen feikki-isku tonne. Sillä ansaitte, hei, murtopallon. Tämä saattaa olla iso juttu tämän koko turnauksen kannalta. Kolmas murtopallo. Salakavallisesti nousi 40-15 tilanteesta. Nyt on tärkeä. Nyt paukkuu. Sinne se kattorakenteisiin. Kyllä se vaan sit on potta, vaikka Huttunen ei meinaa uskoa, mutta mihinkä se osuu? Se osuu tuohon lasikulmaan ja pallo menee siitä jonnekin kattoon. Niin vai sit tuohon tolppaan, mikä siellä. Se valotolppa, sekin on mahdollista. Joo. Pallo se oli vauhtia, mutta jollain ilmeellä taas selvitti, hei, puola kaksi. Kyllä. 4-4, nyt on kutkuttava tilanne. No, mutta toi kyllä näytti, että se olisi mennyt ehkä aika pitkälle. No se olisi mennyt varmaan jonnekin toiselle kentälle. Kahden kentän päähän. Ai ai. Vähän oudosta asennosta joutu siinä Huttunen lyömään. Ja näytti itsekin lyönnin jälkeen, että ei ole varmaan se asento, mistä pitäisi lyödä volleja. Mutta tähän koutsi kattelee tuolla. Mitä ihmettä. Nyt on sen sijaan aika hyvää volleja pelaamista. Nyt on paha. Ai, 0-30. Hyvin Hyrkkönen selvittää sen ekaan, pelaa rauhallisen tsikitan siitä, mutta Nyt on tamperelaiskaksikko tiukassa paikassa. Oma syöttövuoro ja 0-30. Ai kun pelas Naduk hienoston pisteen, loistavaa puolustamista, matalaa, sit pari hyvää lobia. Ja täytyy sanoa, että se Nadukin puolustaminen ja se rauhallisuus, millä hän rakensi sen pisteen ja sit haistoi siinä Huttusen tsikita ja nyt 4 murtopalloa. Selvisivät ensimmäisestä.
Vieläkö? Huhhuh. 1/4. Vielä pitäisi 3 selvittää. Tämäkin oli aika hilkullisia, missä oli molempien mailat tuossa keskellä. Kyllä, ja tämä puolalaiset on selvittänyt 3 tässä erässä. Sen verran nyt ainakin pitää pystyä. Oi. Nyt on paha. Vieläkö? Oi, millä nostolla. Jännittävä piste. Eikö? Ei vieläkään. Oli kyllä jännä, ettei lähtenyt syömään. Ai, kun se pikkasen karkaa leveeksi. Uhuh, mikä piste. Jännä, että Lipiski ei lähtenyt mällään siitä. Mä katsoin kanssa. Ihan semmonen kuin sillä mässillä, niin kyllä. Niin, mä lähtisin siis, aina. Joo. Jos tommonen löytyisi. Joo, mutta siinä on joskus ehkä, että jos ei ihan asetu niin, askeleet, niin, että sit ehkä mieluummin laittaa pallon kenttään. Don't fight to beat your rivals. Fight to beat yourself. To be better tomorrow than today. Because when you beat your rivals, you're strong. But when you beat yourself, you're powerful. New Metal Bone. The best metal bone ever created by Adidas. Me kerrotaan kädestä pitäen, mitä vaikka siellä salilla kannattaa tehdä. Me jeesataan. Tää on lupaus. Welcome to Spain. This is the paradise to paddle. Sitten on iso keimi. Mitataan tamperelaista sipulin kestävyyttä. Nyt olisi pakko vääntää murto tähän paikkaan. Muutama murtopallo ollut, ei onnistunut. Nyt se on onnistuttava. Niin, Naduk ja Lipiński otti siis toisesta breikkipallostaan tässä erässä nyt breikin. Ja nyt on pakko saada takaisin, jos haluaa taistella vielä mestaruudesta. Mutta siihen on kaikki mahdollisuudet. Joo. Nyt on nähty sen verran laadukasta padelia, että tämä voi ihan hyvin taas tulla täältä murtoon. Molemmat osapuolet on puolustanut hyvin ja mielenkiintoista nähdä, mitä tapahtuu. Hyvä startti. 0-15. Sieltä Lipiskiltä volleyn virhe. Joo, hyvin päättäväisesti tulee Hyrkkönen siihen lyömään sen volleyn siitä ilmasta. Oi, siinä olisi melkein pitänyt heittäytyä. Niin Lipiński peittää kasvonsa käteensä. Toi ei ollut varmasti se smässi, mitä hän haki, mutta... Se on meillä samanlainen kuin se Hyrkkönen laitto niin. Siinä sen. Et ehkä se oli ansaittu. Kyllä. Tasa 15. Siellä syötön palautusvirhe ja 2 pinnan päässä turnausvoitto Puolan 2-3. 30-15. Yes. Siinä yllättää hienosti Lipiński. Hyrkkönen lataa. Vaikeasta asennosta ja nimenomaan tuonne syvälle kovaa. Siinä joutuu ensin Lipiński väistää palloa ja sitten on jo myöhäistä. Kaksi matsipalloa. 2 turnauspalloa kyllä Lipiński Naduk. Puolan mestarit. Mm.
Ai. Kyllä nähtiin hieno ottelu. Padelhouse jälleen kerran, kuten helmikuussa. Voittoon Naduk ja Lipinski Puolasta. Huhhuh, mikä trilleri nähtiin. Ja kolmannen erä aivan viimeiset. Siinä tuli se ratkaiseva murto siinä 4-4 tilanteessa. Laadukasta peliä kyllä nähtiin kaikin puolin ja voisi sanoa, että puolalaiset on voittonsa ansainneet. Avatko niin lyhyesti, kun puhutaan, me ollaan käyttänyt aika paljon nyt termiä laadukas padel, laadukas peli. Mitä se niin kuin lyhyesti tarkoittaa? Mun mielestä se ensisijaisesti tarkoittaa just sitä, että pisteet kestää molemmat osapuolet, koska padelissa on väliin tosi vaikea lyödä sitä voittolyöntiä. Niin se, että nähdään pitkiä palloralleja, loistavia puolustuksia ja siinä yhtä lailla laadukasta hyökkäämistä. Se on varmaan se laadukkaan määritelmä. Mitä Silkka näkee asian? No joo, juuri näin. Juuri näin. Mä olin ajatuksessa, anteeksi mä... Joo, se sitten tietysti... Kyllä, hienosti. Ei, se on just näin. Ja sitten ehkä peruslyönneissä, niin ne ei nouse, ne on varmoja. Pystytään tehdä monta samanlaista toistoa, ne tulee tarpeeksi pienellä marginaalilla verkkonauha yli. Silti ne on niin kuin, siis varmoja, niitä tulee paljon, että sitähän se on, pitkiä palloja. Mun täytyy sanoa, että kyllä tuo puolalaiskaksikko hyvin selvitti tässä noin murtopallot, mitä näissä välierissä ja finaaleissa tuli. Kyllä. Tosi vahvaa tekemistä. Just ratkaisupaikassa, niin kuin sanottiin, että tämä on todennäköisesti yhden murron erä tämä viimeinen. Ja näin siinä kävi, että yksi murto riitti sitten erävoittoon. Et siinä oli suomalaisille ensiksi mahdollisuus, eivät käyttäneet ja puolalaiset käytti. Ei siinä isot erot ollut. Joo, ja mun mielestä siis Huttunen Hyrkkönen pelasi, mitä katoin tässä turnauksessa, pelasi hyvän turnauksen. Ja ennen kaikkea heikki on joskus vähän sellaista, miten sen sanoisi, apatiaa tai sellaista. Niin kuin, nyt oli kehon kieli koko ajan mun mielestä tosi niin kuin, positiivinen ja tsemppaava ja hyvä. Et siitä kyllä propsit heille. Ja nyt me saatiin tänne finaali kaksikko voittajapari paikalle ja otetaan heidätkin mukaan. Mateusz Lipinski, Maciej Naduk. Congratulations. Great match. Thank you. Why did you win? It was so tough game and the last set they had first break balls, they didn't use this and then you had a chance, you did it. I think in the last two sets we just made what we want in the crucial moments. And I think that's why we win. Yeah, for sure we found a better rhythm than in the first set. And of course we had a little bit of luck, a little bit of good confidence in these crucial moments with the breakpoints. So this was it could go both sides in fact, but these two sets I can say we felt that we more or less know what to do. Like we keep the rhythm and it goes well as we planned. Are you professional players, both of you, or half professionals? I think in Poland there is no professional sport like padel, and at least I am not a professional player. I don't know. Half professional would be a good term, I think. Okay. Case. Have you been planning to go to World Padel Tour also, these qualifications? Magic is our manager, so I will give a mic to him. We are trying to organize the wild card so we can go to play World Padel Tour as well. So I don't know when, but probably sooner or later we can do it. Okay, I heard a story that you are maybe a hurry for the plane. Or did you miss it already? Airplane. I think we missed it. Okay. We're gonna go to the good dinner. Okay. So it sounds good also. Yes, it is. Okay, congratulations and we hope we are going to see you again here in Finland playing Finnish Padel Tour. Yeah, thank you for the invite. Thank you. Hauskoja kavereita. Siinä saa hei tonnin hyvän dinneri. No, mä mietin kanssa, että ei mitään, pitkä dinneri, sit katsotaan se lento sieltä, mihin koneeseen sitä sitten kerkee. Minne päin lähtee. Niin. Kyllä he on nyt dinnerissä mun mielestä ansainnut, oli tosi vakuuttava esitys. Ja se, että sä tuut tänne pelaamaan, tiedätkö, että ei ole tutut kentät. Kova luokan suoritus. Kyllä, ja puhuivat rytmistä paljon tuossa, että löysi hyvän rytmin sen eka erän jälkeen. Niin miten sä Joni näet, mitä se niinku tarkoittaa käytännössä? Niin, mun mielestä ehkä siinä tuli monta kertaa semmoisia pitkiä puolustuspalloja ja sit sai sitä tsigittaa ja he oli koko ajan siinä pelin päällä, et ei tullut varsinaisia tiiäks yllätyksiä, et ei missään välissä ei tullut. Ja sit siinä oli monta kertaa mun mielestä, mitä mä vähän ihmettelin, että Naduk esimerkiksi laittoi korkean lobby ja sit se jäi vähän niinku taakse. Ja ne vaan piti sitä palloa nätisti siinä pelissä. Seuraava
Cupra Finnish Padel Tour -osakilpailu siis marraskuussa Oulussa. Joni, onko hotellit varattu jo? Huomen lähtö Espanjaan ja sitten mä tuun siihen, pääsee sitten sinne Ouluun tuota kisamaan. Niin ei ole vielä varattu, mutta katsotaan mitä tuo tullessaan taas tämä tulevat viikot. Muistaa ottaa toppatakki mukaan, jos tuut suoraan Ouluun. Voi olla lunta, kun saavut Suomeen. Niin. Siellä voi olla vielä. Olisiko ollut marraskuun ehkä kolmas viikonloppu? Joo. Silloin sitten 9. osakilpailu ja tästä tosiaan kerätään Certina ranking-pisteitä ja sitten joulukuun 10. päivä sen viikonlopun yhteydessä El Padel emännöi Ylöjärvellä hienoissa puitteissa sitten Masters-turnaus, johon pääsee siis 8 parasta paria miehistä ja naisista. Teillä on varmaan hyvät saumat päästä sinne? Me ollaan varmaan siinä aika lailla kiukkaa, kun mä en ihan varmaan, miten se onko se niinku pareittain vai yksittäin, kun mäkin olen nyt pelannut Davidin kanssa ja Noahin kanssa, että mitenhän se menee. Mutta. No kieltämättä mäkin olen nähnyt kahta eri versioa, mutta toivotaan, että se varmasti selkenee tässä vielä. Ja sieltä hei sitten miesten pronssimitalistit. Max Sjöval, Guillermo Demjanjuk. Me voitais tältä päättää, te voitte vielä nauttia palkintojen jaosta. Me kiitetään Padel Housea. Upeat kisat jälleen kerran täällä. Täällä aina hienot puitteet järjestää. Ja seuraavaksi me tosiaan siirrytään Ouluun. Ja siellä on toiseksi viimeinen osakilpailu. Ja siellä, sen jälkeen tiedetään, että ketkä pääsee sitten grande finaaleen Ylöjärvelle. Kiitos kaikille. Oli jälleen hieno suomalaisen huippupadelin päivä meillä yhdessä, rakkaat katsojat. Palataan Oulussa marraskuussa. Nähdään, kiitos. Kiitos. An impulse. An electrical force that drives us to do what we feel. A heart pulse with just emotion. As humans, we contain this impulse. Stop and think. We just worldwide. Why not? Forcing us to overthink. But nothing takes us further than the impulse bursting inside. The impulse of a new generation. Cupra Born, full electric.